Älä sumene. Yes! No! No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the old way. Tulee. Lähtöön. On. Vittu miten paska! Mitä vittua?! Oli jo Juman vittu miten kautta. paska pallo, mutta... Se oli kyllä honest reaction. Se oli honest reaction Adamalta. Mitä vittua? He's the best football player in the world. I don't know why people... Why he's laughing for? What, Chris, why are you laughing for? Why are you laughing for? I'm being serious. I'm being serious. Siellä on vapaana. Mitä vittua Adama? Noniin, asu meni vittu. Ei vittu, en minä jaksa. Eka vittu maailman pahin teatiala ja sitten sumentaa siihen. Sä oot kyllä yksi kelle, ei voi muuta sanoa, että sä oot kyllä niinku Rasisista Topi historian paskin pelaaja. Jotenkin meitä ihan hirveen monta oo, mutta mikä toi tatsi ja mikä toi ratkaisu oli? Sä just sait ton lapun 2 minuuttia sitten. Ei voinut unohtaa. Yksi mimmi sanoo mua jatkuvalla syötöllä vittu sidiksi. Sidi. Niin se Madagaskarin Sidi. Ei kun vittu se Ice Agein Sidi. Niin, enhän minä nyt siltä. Onks sulla naama yhtä vituilla kuin sit? Ne long ass neck ja sitten silmät on the wide ass fuck. No vaikka näin justiinsa. Tää menee yks olla. Okay. Do you wanna hear a sad song or the Ed Sheeran or the Taylor Swift? Laita joku Taylor Swiftin biisi. Okay. I gonna buy myself flowers. Vittu Miley Cyrus. Se on ihan vitun väärä artisti. Mitä? Se on vittu Miley Cyrus. Ei kun niin vittu! Piti Taylor Swift. Mä en tiedä sen biise. Ei kun tiedän, oota. Tulee. Soita se Sheeran meille. I can show you all the one things. Get you, Eiks toi ollu sen biisi? Täällä on Microsoft. Meri. Look for better options, kun se vittu blokkas sen vedon. No mihin sä pusket, kun sulla on vittu ne parhaat PlayStation tuon puskemiseen? Mitä vittua? Se oli liian mulla P-la alkaa vaan saada vittu. Anteeksi. Kävin kakalla. Jatketaan. On pianoma. Miks sä sinne käännyt? What the fuck was he loading? To Mr. Worldwide. Kaveri sun mutsis just syötiin! Mitä? Älä vedä sun äitiä tähän. Miksi ikinä sä vedät aikuisen miehen äidin mukaan? Ja miksi sä söisit kenen äitin? Tai kenenkään äitin? No more questions! Äijän ihan kiusaa. No further questions. Mä tykkään siitä enemmän. Sakseet! Tee! Adama! Adama! Ei! Vittu sä oot noin paskaa. Miksi tuo tuli niin tosissaan? Tän takia! Vittu tämän takia! Mikä siinä on? Sama äijä! Heräänny! Heräänny! Ei jaksa katsoa tätä enää! Tutarissa.
Ihana! No, paina sinne, paina. Ai vitsi, mä painan. Ai vitsi kun on hyvä fiilis. Adama on keksinyt uuden sanan. Nutari. Mitä jengi käyttää oikeesti? Just Topi käytti sitä. Mitä jengi käyttää oikeesti? Just Topi käytti, että vois sanoa ettei käyttää. No, et aika Adamamainen vois sanoa. Oi, suotana, paniikki, Jusko! XG4 tuli tosta ja tuli 1 maali vaan. Sue! Miten voi poppia toi paljon? Siis meillä oli tos jokainen paikka ja joku vittu 0.8 x. Ai! XD. 0.8 XD. Todella mielenkiintoista nähdä, kun porukat osaa tehdä juttuja, josta mä oon ihan pihalla. Silleen, koska emme yleensä pelata. Eiku Adams, vedä. Ei Ottakaa haters siitä! Tää ei oo hyvä, että nää onnistuu välillä, kun Ei oo, mä siis henkilökohtaisesti mua oikeesti vähän oksettaa, kun sä teet maata. Ei hyvä. Siis ootte te hyviä niinku pelikavereita. Thanks for the respect, man. No vittu. Onko sit sä oot silloin, joo, kyllä se välillä onnistuu, jos sä yrität sitä taas koko ajan. Niin, sen takia toi on aivan luokaton juttu. No siinä ja siinä pääsekö meidän porukkaa ennen, jos tuommoista ajat. Siinä ja siinä haluaako tullakko? Mihin se kääntyi, kun mulla oli... Noniin. Ei, saatana. Ihan. Ei! Ja niille jää 3! Kuka syö tänään koiran ruokaa? What the fuck, that ain't even mean anything, you know? Oi, it's man. Älä sumene. Topiuta, älä suvene, niin kaveri lähtee hakee vuosisadan Brexittiä vittu. I rock like pebble, jump from your sheet. You hear this beat? Coming like heavy metal. Oi, hyvä oli. Nyt kuuluu taas semmoista rämpytystä. Mitä ei tapahtunut. Mä olin eka sakset sitä cancellasin ja sit mä vedin finesse. Koska mä halunnut sitä... Mä olin vetänyt jo saksen, sit mä en halunnut kuulla Nikeltä sitä huutoa, et ei, älä polje sitä pyöryä. Ja sitten mä... En mä tiedä, mun aivot jotenkin toimii äsken tosi nopeasti. Oho, kerran elämässä. Kelläkin. Is that an offside? Oh wow. Oi. Punainen vielä Otti sen tuolla. piila, otti sen punkun vielä. Otti sen punkun vielä. Noniin, lähde kotiin. Häivy. Honorable mention. Laidas menee. Oi! Ai vittu! Mitä pitää tehdä? Ei! Paista vittu! Sun lahiton meni tuli ja hylkässä. Where is the black energy, bro? Meikä ekaa maali ja sitten... Ei. Eka se ajetaan ihan paskaksi. Ja oma maali olet ihan ite tein että Adama. Get your shit together. Noniin. Se ei edes osunut! Älä anna hyötyä asioista, mistä ei voi antaa hyötyä. Hyvä Adama. Kaveri ottaa auki! Camera ending, mate! Go with it, baby! No hei, Jonnet ei muista mut David Beckham. Go with it, baby. Seinällä. En mä oon noin Mä nopea. oon ehkä tiistaa. Ei! Mä oon ihan varma. Tohon. Yes! No! Mikä elokuva? Ref! Where's my pen? Espanjalainen Mitro lähti niin sanotusti unille.
Adamo. Sä oot takaisin tosta. Adamo! Adamo! Mitä vittua? Oh my god! Miten toi ei sumennus ollut Miten toi ei punainen? ollut punainen? Ois pitänyt olla suoraan punainen. En tiedä, saatana. Vitun gooner. Mihin se on? Mikä skillmovi toi on? Miten sä ton teit? See you never. Jusko. Juu. Vähän maalille noin. Juskun pää! Ei voi missata. Mitä vittua? No, vähän loppu parista. No. Op, don't say. Siis taas Nikke vaan disgrace my family! Ja sitten Adama heti näyttää vittu. Mitä mä nyt tein? Joo, siis tää on niinku kirjattu Matrixiin. Se, että sä kuuset. Tonne. Sit tonne. Pystyy nyt vituusti. Sit tonne. Ohi! It's written in the stars! Baby, you may come! Oh shit. Now. If we need the goal, then why the hell? It's Paristo in there. Miks sä pelas noin? Mä pyydän siinä. Oh my god, it's written in the stars. Vittu mikä kaveri.